Mä tein vielä nää pari toistoa. Joo. Mistä toi muuten tuli? En mä tiedä. Mä kävin eilen hakemaan uuden hupparin ja sit kun mä menin illalla koiran kanssa lenkille, niin oli koko mettä ihan vihreänä. Eiks toi vähän ärsyttävä? No ei ku. Täs ylösveros vähän tälleen väistän. Tee sinäkin vastuullinen valinta suosimalla vaatteita, joiden hankintaketjut on hyvin mietitty.